ainutkertaista. Sortsi on konteissa ovelta ovelle kuljetusta Euroopassa, Euroopan sisällä. Ja se on todella vihreä kuljetusmuoto ja joustava kilpailija trailereille. Ja se on todella ympäristöystävällinen. Suomessa se on niin sanotusti toinen liiketoimintayksikkö meille. Ja se on niin kuin feederin puolella kasvava liiketoiminta-alue. Ja Unifeeder panostaa siihen todella paljon. Ovelta ovelle päivittäin liikkuu, sanotaan kun satoja koko Euroopassa, että se on niin kuin hankala määritellä ihan tarkkaa lukuja, mutta että sadoissa puhutaan. Sortsin asiakkaita on paperiteollisuus, erilaiset tukkuliikkeet, erilaiset, jotka tuo maahan Suomeen, niin Unifeeder on todella tehokas heille kuljetusmuotona ja kustannustehokas. Tulevaisuudessa ehkä tarjotaan enemmänkin linkkiä Kotkasta Venäjälle. Jos menette erilaisiin päivittäistavarakauppoihin ja ostatte muroja, niin esimerkiksi ne on Unifeeder tuonut. Tuoretavaraa tuodaan yleensä reefer-konteineissa ja Unifeederillä ei ole reefer-kontteja, että niitä tulee kaikkea kuivatavaraa ja erilaisia osia. Ja me ollaan tosi iso myös Euroopassa niin kuin, autopuolella kuljetetaan heille todella paljon tavaraa. Joo, Unifeeder on syöttöliikennevarustamo Tanskan lipun alla, pääkonttori Aarhusissa Tanskassa. Ja me olemme kehittäneet tällainen syöttöliikennekonsepti jo vuodesta 1977. Ja se on edelleen meidän vahvin tuotteemme, mutta toisena tuotteena tänä päivänä meillä on tämä ovelta ovelle shortsi, joka on hyvin vahvassa kasvussa meillä, mitä me kehitämme todella paljon lujasti ja siitä todella tulee iso, koska se on kasvava maailma, missä me ollaan. Hyvin vihreä sellainen. Se on vihreä tapa kuljettaa ovelta ovelle ja konttivälineenä on hyvin tunnettu tuote jo koko teollisuudelle. Vastaa yhtä traileria, eli yhtä paljon tavaraa tonne ja saa konttiin kuin on trailerinkin. Tämä feeder-maailma, se on meillä tosiaan iso. Meidän shortsi-kontit kulkee näillä meidän omilla syöttöliikennelaivoilla. Meillä on 40 laivaa noin tänä päivänä. Tämä Vera Rambo, joka tässä nyt meidän takalalla on, se on tyypillinen tällainen suomalainen syöttöliikennelaiva. Tähän liikenteeseen tänä päivänä hyvin sopiva. Myöskin tämä laiva pystyy lastaamaan reefer-kontteja, eli termokontteja. Meillä on 300 kytkentäpaikkaa tällaisessa laivassa. Imolastia tällainen laiva tietysti kuljettaa. Ja tämä on hyvä tuote. Tämä on tyypillinen konttilaiva, loolo-laiva, eli tässäkin nähdään, lastataan ylhäältä alas, eli läpi laivan. Luukkuja löytyy, minkä läpi lastataan alas ruumaan. Ja Roro on tietysti toinen konsepti, se on roll on, roll off, eli kumipyörällä enimmäkseen liikkuvaa tavaraa. Mutta tosiaan tällainen lastataan konttikraanoilla mennen tullen. Venäjän liikenne tietysti on meille kaikille, jotka Itämerellä kuljetamme lastia, onko se sitten Roro tai Loolo, niin äärettömän tärkeä konsepti. Se on iso konsepti jo meidän liikenteessä. Se on transitto maailmassa tärkeä meille, eli transitto kulkee tänä päivänä Suomen kautta. Suomi on edelleen hyvin tärkeä transittomaa. Ja tässä niin kuin Hamina-Kotka-satama on hyvin tiukasti mukana ollut jo niin kauan kuin oikeastaan 80-luvun loppupuolella transitto alkoi. Ja me ollaan myöskin oltu uran uurtajia tässä, oltu mukana alusta alkaen ja transitto tänä päivänä on, transitto pysyy Suomessa edelleen
Se johtuu monesta syystä. Turvallisuus on tietysti yksi, nopeus on toinen, varastointi, infrahan on Kotkassa hyvä. Joten tämä on konsepti, joka myöskin Suomen kautta vielä tulee säilymään. Joo, tämä syöttöliikennekonsepti on lähinnä sellainen, että kaikki valtamerilaivat, varustamot kääntää nokkansa kontinentilla. Isoilla laivoilla ei kyllä Itämerelle tänä päivänä hirveästi vielä tulla. Ja syöttöliikennekonsepti, mihin me ollaan tosiaan rakennettu tämä meidän maailmamme, se on sellainen, että me syötämme kontteja mennen tullen näistä valtamerilaivoista koko Skandinaaviaan, Baltiaan, Venäjälle ja Suomi on tässä mukana. No voisi sanoa, että meidän konteissa kulkee ihan kaikkea, mitä kontteihin pystyy lastaamaan tänä päivänä. Et valtamerilaivat on täynnä lastia ihan Kaukoidästä, Kaukoitään, Etelä-Amerikka, Amerikka. Kaikki lastit, mitä vaan kontteihin saadaan, liikkuu tänään konteissa. Että voidaan kevyesti sanoa sen, että mitä metsässä kasvaa, se konteissa viedään ulos. Jopa graniittia tänään viedään konteissa ulos. Tuodaan siis raaka-aineita tietysti ja voi sanoa kaikkia, mitä kaupoissa löytyy hyllyllä, vaatteita, mitä laitetaan päällä, kenkiä, kaikkia tulee konteissa. Kaikki tulee konteissa tänään. Unifidelle yhdistelmä on periaatteessa hyvä konsepti sinänsä, että Hamina-Kotka silloin kun ne oli erilleen, niin ne kilpaili toistensa kanssa. Nyt kun ne on yhdistäneet voimansa, niin ne on lyöneet hynttyt yhteen, voimavarat yhteen ja keskittyy oleelliseen ja kehittää nimenomaan sataman toiminnat oikeaan suuntaan. Siellä takana Ver Rambo, isointa kokoluokkaa, millä Itämerellä syöttöliikennet hoidetaan. Kapasiteetti 1425 teuta, eli tämmöistä lyhyttä 20-jalkaista konttia, ja painoa pystyy lastin suhteen ottamaan, riippuen vähän lastista, niin 12-13 000 tonnia. No tää on meillä 10 päivän rotaatiossa, eli 10 päivän välein käytännössä. No vähän vaihtelee tietysti päällystö tällä hetkellä, kun tonne lähdetään, niin tulee olemaan saksalaista. Lisäksi löytyy Venäjältä miehistöä, Ukrainasta ja sitten kansihenkilöstä Filippiineet. Ei muuta kuin Unifeederin puolesta tervetuloa merimatkalle Helsingin Vuosaaresta Kotka-Mussala. General of the vessel, ice class, Finnish ice class A1 Super, 1421 TEUs. The vessel is built September 2008, 168 meters long, 27.11 wide, 9.6 maximum draft, cargo capacity 17,886 deadweight. So we can load about 14,500 tons in container. It's a very good feeder vessel. Mostly times we can work without tugboats, and yeah, Kiel Canal we have a special allowance for 9.5 meters maximum draft. Regular vessel size is only 9.3, 52 tons consumption every day, but with eco speeds from 17 knots about 35, 36 tons. Yeah, the problem is also our draft, so we cannot make a pilot license for the River Elbe. We can make it, I have it, pilot license for the River Elbe, but we can use only by 8 meters draft. When we have more than 8 meters, we have to take pilot, so. And, yeah, the engine power is 15,000 horsepower. And, yeah, high is 46 meters. So we need a little bit cargo inside that we can pass the Kiel Canal. Maximum high in Kiel Canal is 39.5. Then we have to inform also the airport in Copenhagen that we are too high for the airport, that they take the aeroplanes a little bit higher when they're coming down. Altogether, with this holiday, I stay here. This vessel is now 3.5 years. I am here 3.5 years. The first 9 days, I was not here. So regularly, I should be here from the first day, but I have no time to take the vessel. So our superintendent takes the first 9 days and then I overtake the vessel. And
I think it's my last vessel here. It's a green vessel. That means we don't have any fuel oil tanks. They have connection with outside. It's all double hull. So that if we have some problems with the grounding or something, no fuel oil can going out from the vessel. Yeah, I sailing all together with shortly breaks about 30 years to the north here. And all winter times, mostly on ice vessels. And mostly time to Finland, not so much to Sweden. So I have a little bit of experience in the ice. So we know all the icebreaker here and the systems. That is also very important that you know the systems of the icebreaker. We don't have so much service from the icebreaker. Mostly time we do it by ourselves. Last winter time I overtake the icebreaker. Satama Verrambo. Verrambo Vuosaari. Aamulta täällä valmiina, olette sitten jo paikalla. Chief mate. Aft, let go everything forward, let go head ropes. Joenmaa. Verrambo vist. Terve, terve, me lähdetään heitä tuosta liikenteeseen. Pankas mylly pyörii ja tulkaa hakee. Okay, let go spring. Error Rambo finish fore and aft, pilot ladder port side 2 meters above the water. That is the best port in the world. Yeah. That is the only port where I see the ground before we going in. Yeah. And we pass there, so he turn and we can see when the building is Musalo port. Yeah, Kotka is a nice port. For us, is it very good? The work, this working in Finnish port is very nice. Joo, mentiin vähän pidemmälle vastaalta kutteri, kun se otti tuon prinsessin tuonne. Niin kohta poistutaan laivasta ja Rambo jatkaa sitten itää kotona. Leaving Helsinki VTS monitoring area, entering your monitoring area in the eastern border of Helsinki VTS. Bound for Kotka, 19 people on board, 7.6 meters draft, and we have fellow dangerous cargo on board. IMO class 3, 6.1 and 9, all together 1, 3, 5, 7, 2, 0 kilograms. All understood. Thank you for reporting. Yeah, have a nice watch and see you next time. Bye. Okay.
Good evening. Hello. Yeah. Draft was today. 7.6. 7.6. Okay. Night ship. Kohta VTS Vera Rambo, Egrenistä kohti Mussolo. Yeah, we have also a little bit more than 168. Yeah. It depends what you put it in the IS. Regularly they have the same size than we are.